Me tarvitaan niin kuin yhteiskuntaa mun mielestä enemmän keskustelua omistajuudesta ja siitä, että sillä omistajuudella on oikeasti väliä siihen, että millä tavalla yhteiskunta niin kuin menee eteenpäin ja kykenee kantamaan tämän omat velvollisuutensa yhteiskuntana, niin kyllä omistamisella on silloin väliä ja se tulee isoon rooliin siinä kokonaisuudessa. Siis on varmasti niin kuin monen tyyppisiä hyviä omistajia. Se on aika vaikea sanoa yhtä hyvää mallia omistajalle. Et jos mä nyt ajattelen itseään, joka nyt toimii niin kuin yrittäjänä tässä yrityksessä, niin kyllähän niin kuin omistajana mun rooli on erilainen kuin sitten taas nämä mun sisarukset, jotka on niin kuin tavallaan niin kuin osakkaana tässä yrityksessä, noin niin kuin omistajan näkökulmassa. Eli mä oon itse tässä niin kuin yrityksessä operatiivisesti joka päivä mukana, niin ei tässä välttämättä sitä omistajuutta tule edes niin kauheasti mietittyä, että ennemminkin sit ollaan niin kuin osa yritystä ja ollaan niin kuin tässä yrityksen niin kuin hengessä mukana ja kehittämässä sitä ja niin kuin toimitusjohtajankin roolissa niin kuin viemässä yritystä eteenpäin, niin sitä kautta ehkä se hyvä omistajuus tällaisessa on sitä, että on niin kuin heittäytynyt riittävän vahvasti siihen yritykseen mukaan, eikä edes niin kuin ajattele itseään niin kuin mitenkään sen enempää omistajana siinä. Omistajuus on sellainen teema, mitä aika vähän on niin kuin ennen niin kuin nuorempana tullut edes mietittyä, mutta mulla on ollut aina se, että siitä on jo aika paljon aikaa, kun meillä on tehty tämä viimeisin sukupolvenvaihdos ja itse tuli omistajaksi ja hallituksen jäseneksi, niin mulla on ollut aina todella tärkeää se, että vaikka mä oon ollut tosi nuori silloin, niin mä oon halunnut kehittää itseäni, jotta mä pystyn tuottaa lisäarvoa hallituksessa ja omistajana. Yksi tärkeimmistä asioista omistajuudessa aina on se, että niin kuin oma etu ei mene sen yrityksen edun edelleen ja sen ymmärtäminen ja varmastikin niin kuin seuraavien sukupolvienkin kasvattaminen siihen asiaan niin on tosi tärkeää ja pystytään välttämään monia ongelmia. Hyvä omistaja on ehdottomasti sellainen, joka on sitoutunut siihen omistamansa yritykseen ja jakaa arvot sen kanssa, arvostaa sen yrityksen historiaa ja menneisyyttä ja haluaa omalla panoksella viedä sitä tulevaisuuteen. Omistajuus merkitsee ennen kaikkea vastuuta, että kyllä se saa sitoutumaan tähän toimintaan. Mulla on tahtotila kehittää niin tätä yhtiöä kuin koko hoiva-alaa, olla vaikuttamassa lainsäädäntöön, kilpailutuksiin ja siihen, että me ennen kaikkea pystytään tässä maassa tuottaa laadukkaita hoivapalveluita. Hyvä omistaja välittää ja tekee kuitenkin hyvää bisnestä. Omistajuus on tuo paljon velvollisuutta. Tunnetaan ihmiset, meidän työntekijät ja ollaan vastuussa niistä. Omistajuus merkitsee varmaan perheyrityksessä vapautta, vastuuta ja niin kuin pääsee sitten luomaan ja niin poispäin. Mutta sitten omistajuus voi merkitä myös sitä perheyrityksessä, että jos ei ole yrityksessä töissä, niin osaa kuitenkin ottaa sen omistajuuden roolin. Ja sitten se pitää varmaan jokaisessa yrityksessä, perheyrityksessä sitten itse määritellä, että minkälaisia eri rooleja perheyrityksessä on. Hyvä omistaja perheyrityksessä pitää varmaan määritellä itse kukin, että mitkä ne on ne ehkä yhteiskunnan arvot, mitkä on perheen arvot ja niin poispäin ja miten niitä toteutetaan ja muut. Mutta meillä ehkä hyvä omistajuus merkitsee tällaisia perinteisiä suomalaisia arvoja, eli tavallaan rehellisyys, vastuunkanto. Ja sitten kyllä pitää niin kuin kasvaa ja saada se business tavallaan kukoistamaan. Ja meillä on vastuu meidän työntekijöille, joita on noin 14 000, plus sit vastuu myös asiakkaille. Et me ollaan tässä niin kuin asiakkaita, kun me ollaan palvelualan yritys, me ollaan asiakkaita varten ja meidän tarkoitus on vaan tukea heitä menestymään.